Remo täällä ja tervetuloa jatkamaan matkamestaruussarjaa NHL 17 hutissa osalla numero 2, kymppidivari osa 2 kautta kakkosella. Jälkikommentaarilla kaksi peliä tässä videossa, niiden ottelukoosteet, katsotaan miten käy. Kymppidivari siis, sama tiimi kuin tuossa osa 1 kautta kakkosessa, eli se Undervol-jengi niistä aloittavien pelaajien, niin kuin palaavien pelaajien paketeista, palaavan palkintopelaajapaketeista ja niistä, niin oli se joukkue kasattuna siinä ja nyt sitten sillä jatketaan huttiin otteluun numero 3. Ja eipä siinä sen enempää. Tästä näin mä pistän valmiiksi leikellyn pätkän pyörimään. Ekan peli tuli vastaan semmonen kuin Visapo 91 Panthersin logoilla kaiken kaikkiaan. Mä en tunnistanut sitä, että kuka toi oli sillä tostaan tuossa noin. Mutta kun Surer aloituksessa ja sillä oli joku ää siinä niin. Ja peli lähtee käyntiin. Mulla Boyd Gordon pyörii kiekon kanssa. Ja liikaa kiekon siirtely, mutta silti pääsen tolppaan siinä. Ja näin ensimmäistä läpi ajoa tarjoillaan sieltä, mutta eihän siitä tule mitään nähtävästi. Täytyy myös sieltäkin vähän paikkoja näyttää tässä. Ja mä yritän koittaa pyörähtää itselleen Vantaamien paikkaa, mutta ei vaan millään. Ja tästä taklauksesta hän päättää sitten ottaa tappelun minun kanssani. Ja minähän muuten voitan sen, mutta totta kai Orpikilla on kova tappelutaito. Ekara päättyy näin 0-0 tilanteessa. Lievää hallintaa mulla, ei kyllä mitään selkeää sanoisin. Sitten sitomalla aloitus ja otetaan sitä tehdä heti erän alusta vähän kokonaista pätkää liikkeelle. Couturier viivalta Dalelle ja Param 1-0 siitä Dalelle, viivapakki Van Timerilla. Tilanne jatkuu heti seuraavasta aloituksesta, pääsi sitten hyvää paikkaa, mutta ei edes tolppaa laukausta tuosta. Ja kiekko pyörähtää sinne toiselle puolelle, mutta jätkää ei osu kiekkoon. Mä vähän se läpi, mä koitin mennä maaliin, mutta se jos se itse tolppaa meni. Jatkotilanteesta sekään ei osu taaskaan kiekkoon. Siitä niin, se antakaa syöttö ja 2016 ja joku Jaromikinla läpi ja siitähän tulee maali. Tommoselle veivillä, mikä näyttää kömpelöltä, mutta on yllättävän tehokas. 13 minuuttia pelattu, sillä taas Vantaimer-paikkaa ei mene, 14 minuuttia pelattu, ja sit menee snaippi jollain Joel Armialla. No, se on yllättävän hyvä tässä pelissä loppujen lopuksi, mutta ei pitäisi olla hutissa kyllä mun mielestä. Ja näin tilanne jatkuu sitten, 17 minuuttia pelattu, syöttökuvien ylin päätteeksi 3-1 johtoa. Grabner totta kai. Ja sitten mä päätän jo tässä vaiheessa alkaa vetää junttilämäreitä, ja sitten Grabner pääsee jyräytetyksi siitä. Vastaavasti Iginla pamauttaa sen jätkän. Ja sitten vasta hyökkäykseen Couturierilla. Ja se koitti tulla maalinsa, mutta ei mahda mitään. 4-1 siitä Couturier back and forehand. Bum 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 bum. 4-1 ja ihan erään lopussa mä estin syöksyblokkauksella nähtävästi maalin siitä, jotenka solid johto kahden erän jälkeen. Vikasta erästä heti lättyä sinne auki Couturierille ja nähtävästi tää sun läpiajopaikka auki. Iginla siitä niin 5-1. Iginla tekee, eikö se ollut hat-trikki muistaakseni, vai missä vaiheessa teki jo se. Ja sieltä Pearson DG:llä läpi ja totta kai lisää rystyveiviä peliin. 6-1 peli ja mikäs mallista seuraavaksi vuorossa. Tästä Iginla sai hat-trikin kyllä. Snaippi suoraan aloituksesta. Taas tommonen vähän selän takaa syöttö sieltä, niin mä tykkään noista kyllä tässä pelissä nähtävästi hyvin paljon. Lisää viivapelaamista, mutta sitten pomppii maali edustelu, mutta ei mene sisään. 7-1 peli tällä hetkellä. Vikat 6 minuuttia kohta käynnissä. Takaspäin syöttölöinti ja snaippipaikka. Tolppaan osuu. Ei vielä sitten lisäkaunis tulee tässä. No totta kai mä nyt koitin tehdä hienoja maaleja sen lämärisyötä, mutta eihän se tullut mitään ja näin ollen. Peli päättyy 7-1 lukemiin tonne 250 siitä niin. Ja tää nyt oli tämmönen perus 7-1 tosta kymppidivarin matsista, että eipä sitä kannata jäädä tuijottelemaan sitä, kun kovia pelejä on vielä paljon luvassa. Iginla, Couturier, Grabner, sehän oli mun ykkösketju. Sitten mä olin jostain syystä saanut tämmösen ihan random kultapaketin mä en tiedä yhtään, että miksi oikeastaan. Mä sain sen. Ja katsotaan, mitä tää tulee. Apple Gator 85, okei. Okay. Sitten tulee vielä toinen. Rare pelaaja, eli vähintään 85. Jostain, että McCann, Calgary, Bolts, Girgansons. Se oli Girgansons, eli eipä siinä sitten sen enempää. Mä käsittelin sen ja sitten toiseen peliin tästä näin saman tien. Winter 923. Mä en taaskaan tunnista sitä senään ja aloituksessa sillä taisi olla James Neal. Ai niin, se oli James Neal kyllä vain. Huomasin oikeasta laidasta. Se pääsee paikoille heti tässä alussa paremmin kuin mä itse asiassa. Mä koitan pyöräyttää suureen ja tommoista ihan ihmeellisen hienoa paikkaa L1VV:llä. Kiekko tulee viivaan ja joku Kevan Miller pamattaa PM:llä sisään, koska se osui siinä maali edessä sen oman pakkiin ja 1-0 peli siitä. Ja nyt kyllä mut liikattiin tossa niin pahasti, että kyllä se ansaitsikin tuossa asutuksen tossa kyllä. Kun vajaat 8 minuuttia pelattu, kyllä Turris pääsi heittää kyllä ihan huikeen diikkailun päätteeksi. Mutta sitten oikeasti vastahyökkäys, joku Brian Boyle läpi taas vuosi 2016 ja mitä ihmettä. No tämähän on videopeli aivan. Mikä toi oli? Voitan aloituksen Pearsonilla, mutta syöttö meni kyllä semmottiin vikaa, että sitten se pakki pääsee vaan heittää sen mun maaliin. Täh!
Se on kyllä pomppia aika. Oliko noin huonosti sijoittunut Murray tuossa noin? Eikä mene tuosta, Jones ottaa. Ja yhä 2-2 ekan erän lopussa. Kiinni kun vähän puolustusnäytettä siitä, mutta en mä päässyt enää mihinkään tuossa. Yllättävän tasasta. Kymppidivarissa kyllä vain AIK, se lyhenee, voisi olla varmaan ruotsalainen olettaisin. Ja heti veiviä siitä, niin 8 sekuntia pelattu ja taas Igilän läpi ja se jätkää joutuu ottaa rankkari siitä Igilän. Kyllä vain. Sieltä tullaan vaan huikeilla nopeuksilla ja Igilän on ollut aikaisemminkin peleissä 5 ja nyt se on jälleen myöskin. Vetää keskelle maalia rankkariin ja totta kai se menee, kun vastustaja maalivahti itse niin tosi huonosti sijoittunut siinä. Ei siinä mitään. Krabner koittaa sieltä veivällä itse se kentä läpi, mutta ei onnistu siinä. Ihmeellisiä veiviä Tourierilla, mutta siitä tulee kuitenkin ylivoima. Sitten mä pääsen pyöriin kulmassa ja se ottaa vielä lisää jäähyä siitä. Elikkä nyt sitten näytettä 5-3 pelaamisesta. Tästä näin lähtee oikeastaan, kun mä saan vielä kiekon haltuun siitä, niin mun tuolla raitin äijällä. Viivalle Miller, Ekholm. Ja siitä niin Pearsonilla maali. Yllättävää, 5-3 ylivoimalla, eipä sinne oikeastaan mitään vaihtoehtoja puolustukselle jää. Sitten tulee 5-1 raitti, ei ole Filppola, kun se on raitti, tietää siitä näin. No hyvin se kuitenkin osaa pyöräyttää itsellensä snaippipaikan siitä ja peli on jo 5-1 näin ollen. 5-2, se oli tehnyt maali siitä. 13 minuuttia pelattu toista erää ja Pearson taas. Tulee siitä ihan legitisti vaan menetti kiekohallinnan. Toi oli uutta tästä pelissä. Toi ei ollut kuitenkaan uutta, että jätkät huitoo kiekkoon suoraan kun lapaa maalivahdelle ja pitää 6-2 peli. Näin se pääsee vielä ihan hyville paikoille siellä kun vähän torkahtelee. Ja erään loppuun mä koitan heittää tätä ihmeellistä veiviä. Toi menee yleensä vaan treeneissä. Siinä on joku semmonen juttu. Toka erää jälkeen 6-2 siis. Vaan pelee bussaa siellä ja kuitenkin solid, hieman pientä vientiä siitä. Ekan erä alussa koittaa heittää vähän rystyvippejä suoraan mun maaliin siitä, mutta eipä onnistu. Avaus Daleillä. Ja Gordon sieltä läpi. Gordon on yllättävän hyvä ja mitäs muuta kuin rystyveivi siitä. Mitä muuta voisi olettaa. Tostakin pääsee jopa tolppaa. Ja sitten nää reilut 6 minuuttia jäljellä. Pomppien kiekko läpi Pearsonille. Ja tulee tommonen ihan PM-kusinen mallinen rystyveivi siitä, josta ansaitsi vielä trofi, vaikka se näytti ihan ihmeelliseltä. 4 minuuttia jäljellä ja nyt mä alan tässä lopussa sitten puolustusmoraali vähän herpaantuu ja jätkä pääsee läpi ajoihin tässä lopussa. Mutta tää loppu oli kyllä aika hurlum heitä. Tästäkin tulee tämmönen ihan kusisen näköinen snaippi, joka kimpoo kilven kautta sisään. Sitomalla vielä seuraava aloitus Hemski ja käytännössä vaan niinku tuudittelee sieltä itsensä kentän läpi ilman vailla mitään vaikeuksia. Ja vikalla minuutilla ollaan ja peli on 10-3 ja sit se pääsee taas melkein pääsee läpi, mutta eihän pokettaa. Mutta tässä tuleekin sitten vähän hienompaa kauraa. Mitä ihmettä, näyttääkö tuoltain bacon rannarilta tai jotain, kun pomppi tolleen ihmeellisesti. Ja vielä lisää tässä. Mä en kyllä tiedä, miksi ton kameran pitää jotenkin heilua tuolla. Tässä tuli muuten trofiputki kunnolla 3 kertaa trofi, koska kymppidivari päätökseen. Niin mä en tiedä, miten toi kamera niinku heiluu tossa sen takia, että vikalla minuutilla tulee maali, mutta ihan sama missä vaiheessa maali tulisi, jos se olisi vaikka 11-4 maali, niin mitä siinä oli sitten. Gordon ykköstähti ja siinä oikeastaan se tältä erää. Tässä oli tämän episodin 2 pikku matsia. Hyvin nopealla tahdilla edituotuna silleen, että mä en edes pysy perässä itse. Se on hyvin vaikeaa pysyä perässä, kun yrittää editoida näin tiiviisti, että ehkä pitäisi vähän löyhentää joskus, mutta jos te olette siitä jotain mieltä, niin antakaa sitten siitä ihmeessä jotain palautetta. Mutta joka tapauksessa, niin tässä on nämä 2 peliä, ja MMS3 jatketaan sitten, olisiko jo lokakuun puolella, koska nyt tulee pieni tauko tässä. Jatkossa MM-osat tulee maanantaisin kello 14, aina tolle toivottavasti tonne tammikuun loppuun saakka, miten mä oon ajastanut sen, että 20 osaa tulee tässä kerran viikossa. Kello 14, niin se nyt menee. Tiheempään aikatauluun en nyt kuitenkaan nytten toistaiseksi pysty. Ja näin ollen, joo. Ja siitä vaan palautetaan, että kumpi on parempi mallinen tapa tehdä videoita, se osa ykkönen vai sitten tää osa kakkonen. Muuten ei muuta tänne lempää. Jatketaan myöhemmin ysidivarissa. Näkemiin tältä erää.